Ciao, meikäläinen ja tervetuloa uuden videon pariin. Tässä videossa meikäläinen tosiaan pelaa vähän Skywarsia Hypixelissä. Ja jos tää video saa 25 tykkäystä, meikäläinen tekee Room Setupin. Room Setup video on tosiaan tässä parin päivän sisällä. Ja toivottavasti tykkäätte, jos tykkäätte, ehittekä tykkää, sitten tiltakaa kanava. Me nähdään pelien parissa, joten se olisi siihen asti. Ciao! Ja tervetuloa ensimmäisen matsin pariin. Otetaan badgesti tästä. Ja siis mä en voittanut yhtäkään peliä, mulla on mennyt ihan sika huonosti koko ajan. Joten jos me saadaan 25 tykkäystä tälle videolle, niin mä oon ansainnut sen, en mä tiedä. Sit me saadaan, tai sitten saatte Room Setupin ja mä oon tyytyväinen, koska mä oon käyttänyt tähän ihan homuna aikaa ja varmaan oikeesti jotain 3 tuntia. Etkä pudota mua. Huhhuh. Se oli lähellä, että se olisi pudottanut. Okei, mä heitin just mun blokit. Onkohan mulla lisää? On tossa vähän. Vitsi, mä katsoin, että siinä oli joku. Minun pitäisi ottaa laavoja tähän. Koska nyt on kumminkin laavaa. Ja Fire Resistance jotain. Miksei, oisko täällä nää chest? Onks nää lootattu kaikki? Mä en usko, että tätä on lootattu. Joo. Ei oo. Mut nää on varmaan. Ei oo. Miten näitä ei lootattu? Idiootteja. Peli tänne. Protiiniä. Nätti. 64. Mitä tapahtuu? Mihin vittuun mä lensin? Mitä? Well, that just happened. LOL. Tuo oli hupaisin PR:lle, mitä mä oon tehnyt ikinä. Okei, se on 1-1 nyt. Missä tää viimeinen on? Se on tuolla. Onks mulla Fire Resistance vielä? 50 sekkaa joo. Hyvin hupaisaa. Varsin hupaisaa tämmönen voittaminen. Bovasiks mä sen just? Ah, lol. GG! Kiitti kun katsoitte ensimmäisen matsin, toivottavasti tykkäsitte. Ja me mennään seuraavaan matsiin. Ja tervetuloa toisen matsin pariin. Tosiaan nyt täällä ollaan ja otetaan tästä ensimmäinen chesti ja koitetaan voittaa tää peli. Joo. Mä en tiedä mitä mun pitäis selittää, siis en mä tiedä, koitetaan pelata vaan, keskitytään tähän peliin vaan. En mä tiedä, mä en keksi mitään muuta aihettakaan, niin mitä on edes, että annetaan olla? Joo, mitä? Mitä, siis onks nää kaikki otettu? Eiks tässä enää oo chestejä vai? Vai häh? Se PR se kusi. Hehe, lol. Tääkö otettu? Miten nää kaikki mukaan on otettu jo? Joo, kyllä ne näyttää olevan otettu. Mä en tiedä, siis nää pelit menee tosi niinku silleen vammaisen hitaasti, en mitään. En mä saa selittää.
Okei, joku meni just mun siltaa tänne. Lol. Kiitti. Gaplesta. Se oli lähellä. Monta meitä on? 4. Loltaan tämmönen boss spam noobi. Tuolla midissä näyttää olevan joku, mä en ole ihan varma. Heippa. Mistä täällä on porukkaa? Where are you guys? Mulla on vaan kivimiakka, rauhoittukaa, en mä teitä piäks pahasta. Jos piäksen ollenkaan, jos piäksen ollenkaan. Mä en uskaltanut jäädä tonne miten. Niin me saatiin parempi mäkkä ja kengät. Miten ehkä me voitetaan tää? Okei, lol. GG. Se viimeinen tyyppi, missä on? Mua kiinnostas. Hello. Hello. Siellähän se menee. GG. Okei, kiitti kun katsoitte tämän pelin. Ja me mennään kolmannen matsin pariin. Joka alkaa nyt! Ciao ja tervetuloa kolmannen matsin pariin. Tällä kertaa pelaillaan mopissa Siege. Tää on yksi parhaista. Does anyone else feel like their pearls are going too far when you're drawn? Johtuukohan popista. Mutta totta tosiaan, toivottavasti olette tykänneet videosta, jos yhtään ootte, niin muistakaa heittää tykkäys, koska ne merkitsee hyvin paljon. Ainakin tulevan videon kannalta, joka mahtaa ollakin joku hupaisa. Ja te tiedätte siitä jo, mutta te ette tiedä, jos te ette kattonut koko videota. Hei, jos jotain kiinnostaa, niin mainitsin siitä tosiaan ensimmäisessä matsissa, jos ei ole kattonut tätä videota kokonaan. Olen kyllä tosi suolinen, jos ei ole, mutta suosittelen, se on hyvin hupaisa video. Mä en tiedä miksi mä sanoin au. Refleksi. Lol. Oh my god, toi oli vaikea fightti. Ihme neiti, kun ei mennyt kuolla. Oh my god, mun takana, tai niinku vieressä suonessa porataan. GG. Kiitti kun katsoit tätä videon, toivottavasti tykkäsitte, jos tykkäsitte, ettekä tykkäsitte, tilatkaa kanavassa, ette ole sitä vielä tehnyt. Me nähdään seuraavassa videossa, se olisi siihen asti, ciao!